Moi, tää on siis nyt... Joo, tää on... Ootas monta sanaa tässä on ollut? Tää on part 2 kai. En mä tiedä. Täällä on Matti ja Teppo tsemppäilee video on nyt tämä. Ja siis seuraava tsemppi on 25 minuutin päästä suunnilleen, tai itse 20 minuutin päästä. Ja se alkaa, oottakaas hetki. Jorvikin tallimestaruuskisat siellä on. Uima. Eli eiköhän mennä Jorvikin talleille ja siis nyt hän Teppo voi kertoa, että mistä nämä synttärihevoset oikein saa. Jaa. Samalla kyllä mennään. Joo, me mennään Traikulla varmaan. Eli synttärihevoset saa tuolta kaupasta ennen kuin menee pelaamaan, kun painaa pelaan nappia. Siellä on kauppa kautta shop, niin sieltä löytyy tämä hevonen. Painaa lunasta, niin sieltä sitten saa sen lunastettua. Sitten ennen kuin menette peliin, niin sieltä vielä tili siitä etusivustolta ja sitten kans mennään peliin ja sitten mennään peliin ja katsotaan, että jos ei ole siellä karsiossa tai postilaatikossa tai missään, niin sitten se on postilaatikossa tai laitsalla. Elikkä Joo, siis tulee ihan ekan kerran se tulee sulle laitsalle ja sun pitää se laitumeelta ottaa sun talliin. Ja kannattaa katsoa jostain YouTubesta joku tutorial-video, koska me ei olla todellakaan niin semmosia pro-pelaajia, että meitä saisi luottotietoa. Ai joo. Mut nyt mä päätin, että tällä kierroksella me saadaan ottaa varusteet. Okei. Saa päättää mitkä, mut vaan satula, huopa, satula ja suitset. Okei. Ja mä otan of course. Ja suojat, että koska ne ei anna mitään. Niin, joo. Mut koristeet, jätetäänkö? Juu, jätetään pois ne. Joo. Ja ukkelia ei saa ottaa. Joo, ei niin. Ja nää ukkelilla pitää pitää nää vaatteet, sen vaatteita ei saa vaihtaa. Ei. Joo. Vaikka olisi kuinka rumat. Joo, koska no eihän sitä nähdä edes sitä tyyppää nyt tässä koko champissa. Anyways, kuitenkin tuossa suitset. Vois hevat mennä niinku vasenta laukkaa. Ei kun siis oikeeta. Joo. Me jo vähän nyt vai anteeksi. Tossa on toi chat. Sitten toi Zadula ja toi Zadula. Ja sitten voitaisiin antaa minkälaiset suojat. Antaa tuollaiset suojat hänelle. Noin. Ja koristeet boiliksi. Okei, anteeksi oikeasti. Te varmaan vihaatte mua. Hei, mäkin otan noin varusteet. Hei, älä matki mua. Oota, saankohan mä kaupasta noita samoja? Ei saa ostaa. Eikö oota... Ottaa ne, mitkä on jo kaapissa. Eikö oota, mä vaan katon. Mä en ota niitä päälle, mutta mä vaan katon. Elikkäs mikäköhän sulla on näistä? Sulla on nää varmaan. Mulla ei kyllä varakaan edes. Hyvä. Mut mä... Siis nyt. Joo. Okei, mä vaan varmisteen. Joo. Okei, no niin.
Kun mä tänne peliin tulis korvahuput. Ja martingaali. Ei sitten pukkia. Pukilla yhtä aikaa. Hei. Ei naamaan. Se pieras. Ja aika kovaa. Ai. Ei, sä liikuit, taisi olla samaan aikaan. NYT nyt. Uusiksi NYT. Uusiksi NYT nyt. Bro. NYT nyt. Bro. Ja luovutetaan. Pukki NYT nyt. Minä luovudan ja menen hyppäämään esteitä. Joo. Ui. Säkin tuut. Joo. Ehkä menen. Otetaan korkei. Mitä? Otetaan se. Joo. Se on kaikista pienin. Joo. Rar. Rar. Kopati. Ui. Sanoiko sä just B-sanan? Ei kun mä sanoin J-sanan jaskanmarjat. Ja. Oh my god. Ja tänne maha osuu tähän. Wow. Ui. Oho. Katos, näin se hoituu. Mä oon erittäin hyvä, ellen täydellinen. Näin hyvä, täydellinen. Aha, ilmavaraa. Tää mun heppa saa slaagin. Erittäin hyvä, täydellinen. Meillä on tällainen todella kaunista laulua. Joo, meillä on lauluääni kunnos. On ihan mahtava. Mä oon erittäin paas, ellei täydellinen. Katos tää. Osaatko sä hypätä noin korkeeta? Wait. Tuu tänne. Wait. Tule. Missä sinä olet? Täällä. Olet tuolla. Niin, mitä? Osaatko sä hypätä näin? Oota. Ei kun näin siis. Ei noin. Of course I can. Noin. Näin. Osaatko sä hypätä takaisin? Ui! Just äsken mä hyppäsin. Ui, sinne, noin. Ja takaisin. Ei noin. Ja noin. Whee! Noin. Ja täältä. Kiitolaukkaa. Ui! Näin. Sanoitko sä persanan? Mä sanoin Super Mario. En mä kuullut.
Matti, mä keksin hyvä idea. No, mitä? Laita toi A näistä. Joo. Ja sitten tehdään se fotitiakipisikota. Just se. Jee, mä teesin. Ai yes. Fotitiakipisikota. Oh my god. Fotitiakipisikota. No niin, tuu. Mami, minä keetsän arakodorti. Odotan nyt, kun mä laitan sen täältä. Tule jo. Oota, jää tähän. Oota, tuu tänne. Oota. Fotitiakipisin koltak. Umani minä keetsän arakodorti. Oota uudestaan. Toi meni ihan päin perskarvaa. Mulla meni hyvin. Noniin, mennään. Oota. Ääne. Oota. Fotitiakipisin koltak. Ei. Kaista kakka, sä menit ton kolmaan. Mennään uusiksi. Kun mun pitäisi saada tää viritettyä jotenkin tähän. Mulla on tässä nyt kaukosääli, niin... Mut joo, me laitetaan tää jumper-video tähän. Heippa!